Kun mun kaksoistytöt oli pieniä, meillä oli tapana käydä yhdessä kävelyllä läheisessä metsässä. Kun pohdin uudelle kotimaiselle naisten hygieniatuotesarjalle nimeä, me pakattiin taas tavallisen tapaan kaksosten kanssa eväät reppuun ja soudettiin järven poikki metsään. Sinä päivänä keväiset valko- ja sinivuokot kukki kauniisti metsän siimeksessä. Ihastelimme niitä kauniita suomalaisia kukkia yhdessä, ja tuolla samalla hetkellä minulla välähti. Tuotesarjan nimeksi tulee Puokkoset. Nyt mun pikkutytöt on jo aikuisia. He jatkavat ylpeinä elämäntyötäni ja kehittävät ihoystävällisiä tuotteita jokaiselle suomalaiselle naiselle.